No niin, terve taas täällä Joni Turtien Otto Leev ja Sotamies 2. Missäkö se on? Siellä se painelee mennä. Mä ei maan alle sieltä. Laittaa maan alle käymään. Tarvitko vähän tarkka hakkuun? Sotamies. Joo, mennään. Sillä on puku päällä. Ei minulla pitää olla 2. Sulla pitääkin, minullakin on 3. Sitä menetetään jo paljon. Lähetään. Okei, sitten let's go. Kaikki lähetään. Hei, missä meidän ravine oli? Hiljaa. Tänne päin, pojat. Tänne. Se yksi tutkimaton ravine. Niin se oli täällä. Ootteko nyt huomannut, että mä käytän simplepackia? Hei, tänne. Minne se meni, Joni? Älä karkaa. No. Minne sä, Joni, hiihit? No sinne ravineelle, minkä me eilen löydettiin. Mä teepeen. Horu! Takana on papulla. Moi. Tulee, me lähetään. Älä jimppa tulla. No, zombi erinne. On me jollakin. Älä nyt, vitja. Sotamiehellä ei oo tuota Iron miekkaa. Tossa se ravine on. Okei, Sir, let's go. Sitten tätä kautta mennään. Missä? Otto menee ekana. Okei, menkää tieltä, pojat. Gorianderi. Sitten toiselle ravineelle suoraan. Mm. Skeletonni. Toinenkin! Urpot eläimet. Urpot eläimet, saakeli. Onko tutkittua molemmat ravinet? Mä tiedän. Aha. Voi hitto, toi skeletoni ampuu. Tossa oli yksi tutkimaton. Creeper. Isokeli, ottakaa. Isokeli. Mikä siellä? Vapu Ai jos- lähti. Päälle kaikki. Tapet. Täällä on spawneri. Eikä ole. Pakko olta. Täällä on nää helposti zombeja. Älä minua hakkaa, sotamies. Lapislaatsuli, maailman arvokasta. Varous, kriipu! Joo, nice, Joni. Joni tappuu skriipan. Muuta loppuu soiju. Soihtumies. Sotamies. Soihtumiehet. No. Mitä zombeja? Soihtuja. On se niin vaikeeta. Hei, tuolla ylhäälläkin on jotakin. On skelli. Estä. Sotamies. Haja! Vitsi saakeli skeletoni. Vitsi tuo skeletoni tappaa mut. Pois sieltä. Ei tuota Oskarattu mukaan. Ei niin. Mutta mä pääin russi päälle. Ais! Vitsi. Mitä mä voin? Oo. Hei, minua ammuttaa. Päistä käyvälässä. Mulla on kilpi. Sheki. Shaky, shaky. Auttakaa nyt
Hitto toi skelli ampuu minua, jumala. Tappakaa toi skelli mikä tuolla on. Okei. Se on minun kimpussa. Rokkari tulee tietysti Reaperin kiinnostaa. Tää oli huono ajatus. Ei ollu. Nyt lopet. Sotamies rakenna silta tonne skeletonilla, niin mie tapaan se. Timantti oikeesti pitää nyt löytää. Perhana. Mä lautaan. Vitjan skeletoni. Perhana. Minä tulin määränpäähäni. Saakelin skeletoni. Hei, mies saa hienoa reiti. Ultaa tuossa sivussa. Vittu täällä on zombeja. Tuo kopu! Siis skeletoni, mie tapaan. Täällä olen. Pakko tappaa skeletonit. Perkele. I'm gonna kill that skeleton, ton. Vitja, mulla meni miekka sitten. Olisiko kellä puuta? Ei. Se Otto tulee ylempänä. Kriipe! Oikeesti eiks kellään oo puuta? Moro! Mun täytyy ylös käydä hakea puuta. Hei Slime! Tapas. Hei! Ooki zombi! Pitää auttaa tuo skeletoni tappaa mut. Mä haluan swordin. Ja lähetään. Vittu mä en oo näitä hakkaa vittu pikaaksella. Ja täällä on 2 creeperia. Huomaan. Ei täällä ravinessa, vaan täällä mistä me tultiin. Oi jumala, eikä mulla... Lähetään. Mennään auttaa Ottoa. Apuja tulossa, hei! Mie en oo vittu pikaaksella nää tappaa. Hei sitä. Siellä on 2 creeperia. Kuulkoo! Mitä paskaa? Haista paskaa. Haidettu! No mistä me tultiin pois? Varuskeleita mitä? Otan allakin. Mistä me tultiin? Täältä luola. Hei, tuolla on toinen luola. Mennä sinne Niin, luolan. Mä Tuossa. täytyy zombi. Minä voin ottaa sulle mun miekan. Oh, se pitää olla ehjä. Onks tää miten ehjä? No, lol. Kun minulla on toinen mekka. Hei, täällä on joku rotko vielä Otto. Tossa sivulla. Tällä. Tänne. Takaisinpäin. No, etkö siellä nyt voi kaivaa sitä? Ylöspäin sitä. No ne löytyy. Varo zombi! Se tulee niskaan. Ja Lapislatsulia. missä sieltä? Meni tänne luolaan, ei tää oo kovin iso. Se tuolla ylempänäkin on luola, jos et katso tarkkaan. Mä lähden sinne ravineen. Tälle nyt Otto! Tevi. Sotamies leftas. Tässä. Se on tuollakin Otto. Joo, mä huomasin. Mitä sotamies? Mä tieltä.
Tuossakin on joku takana tommonen luola. Käydään kohta tutki se. Tää oli vaan lyhyt pätkä. Tätä tutkittu kokonaan. No tuolla sitten karjuu ne zombit. Entäs tuolla? Niin sitä mä tarkoitinkin. Sinne minä ainakin menen. Saakeli. Vesi saa. Noin! Sä et tutkittu sitä ikinä. No nyt on vesi tukittu. Apua! Apua, apua, apua. Ai saakelin! Tää on tutkittu joskus. Tää on tortseja. Täällä on creeperi! Mun perässä satamisauto! Ui saakeli! Missä? Mun perässä tulee... Kuulkaapas. Hyvä creeperi, tapoit sitten sen. Täällä on helkutisti populaa. Ota tortseja. Skelli! Oi perkele. Ylös, Oi. päälle vaan! Spideri! Päälle vaan! Sori jos tää hönkäs kuuluu sitten mikkiin. What the hell? Tää on sitten iso. Joo, täällä ollaan käyty. Täällä ei. Ei saakeli, tuolla on taas skeletoni, joka ammuskelee. Miten ovella kettu? Tuu ovella kettupaata. No minä löysin sen jo. Joni, tuu tänne. En. Mä oon sunut ehkä timanttia korkeudessa. Se on syvyys. Täällä on Enderman! Skeletoneja 2 kappaletta. 2 kappaletta. Tuu tänne. Tule tänne. Ui! Elämän kevät. Tipu! Tää on tutkimaton paikka. Hui saatana. Hei varo, täällä on vähän. Creeper! Mistä te ootte? Mä oon täällä ravinessa, täällä riehuu monsut. Okei, alas vaan. Tässä. Ja täällä on tutkimatonta aluetta. Täällä on tutkimaton paikka. On täälläkin. Tää on iso. Missä sä oot? Täällä on ravine ylhäällä. Hello! Mutta me on täällä allalla. Joo, lopetetaan tää video nyt vaikka tähän. Joo, se on moro. Moro! No niin, tervetuloa täällä Joni Tortiainen ja Otto Levy. Tähän yritän etsiä tätä, mikä se nyt, timantti? Timua. Kun ei näytä löytyvän. Että me päästään Netheriin. Niin, että ois Ja- Netheriä. Niinku, On silmä. Onko kenelläkään tortseja? mulla on, haluutko? Joo, me kaavasin ihan sun vierestä, niin tee siihen raakoo. Tuu sen mun tunneli. Ei, vaan sieltä raoon siihen. Ja me oon siinä kaavan just sun tunnelin vierestä. Huomaan. Moro, siinä. Joni, tässä sulle soihtuja. Sä oot jostain vaikka 25 puolet. Jere, Jere, mitä sä nysvät siinä? Kaiva omaa tunneliin. tuu siitä läpi, Jere. Tuu siitä nyt läpi. No niin, sitten me näytän. Meitä sulle vaikka tunnille alue. Väistä. Ja sitten... Vitsi, täällä on ironia niin Ja lähet helkutisti. tuosta kaivamaan. Täällä on ironia helkutisti, mutta ei timanttia. Minne ne ironit on mennyt? Eiku, ei vittu. Vaan minne ne on mennyt? Minä on timut. Niin, timut. Minne on timut? Jere Pöitsänen. Ei oo vielä. Okei. Ei vitsi, tää on kyllä pitkävetestä hommaa.
Toivottavasti katsojat jaksaa sitä katsoa, joten... Kota nyt Timotty, hirveä huuto. Taas tätä ironia. En kyllä hakkaa. Hakkaa pois. Onko meillä oikein syvyys ees? On 12. Kato F3 ja... Joo, on F3 ja Y. On oikein syvyys. Vitsi, tässä on taas tätä ironiaa. Miksei timanttia? Minne ne creeperit on vienyt ne timantit? Saakeli endermanit. Käykääkö pöllimässä niitä? Hei, timanttia! Paljonko? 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 Ette ota! Niin, mutta paljonko sitä on? Yes! Montako? 8! Jes, sadat mulle kaikille. Meillä molemmille Timumi, joka Timupikit. Hei, Jere ei saa jättää ilman. 8. Hetkinen, meillä menee 4 Meillä on yhteensä 9! Mielelläsi se 1. Yes! Jaa! Hetkinen, Kenen meillä- tunneli on paras? Joni. No. Ylävitonen. Yes! Vihdoinkin sitä! Nyt päästään Netheriin! Niin, vihdoinkin. Jere nyt läpi sulle ja maailman arvokkaita materiaaleja. Nyt lisää Timua vaan vielä, niin saadaan ihan varmasti Mä kaikki. oon 9 siis yhteensä. Nice. Suoni verkele. Helmi saatana. Näet se mun... Kuuletko puhuu vaan Timottia? Joni ensireaktio timantista. Vittu. Helmi saatana. Se on... Timantti on toiseksi peli arvokkaata. Lapislatsuli on peli... Ironia. Mä kerään ironita talteen, sitä mä Mulla on kuitenkin pakko kerätä, kun ne tulee tähän eteen. Otto, näet se mun reaktio. Timantti! Heti kun Joo. puhut, että sitä ei ole, niin sitten ilmestyy sekunnissa. Mä ensin mä katon, mitä tuo sitten. Timantti! Joni jääti siinä hetken. No, Ei saa Joni jäätää. ne kaikki on yhteisiä timantteja, ne tulee sinne yhteen chestiin. Niistä... Hei! Valkka, älkää menkö! Laava alla se on eessä! Onko siellä timanttia? Älkää kaivako! Mä kaivan koko ajan. Ui helvetti, tää on paha alla. Nyt kun kuolisin! No. Vitsi, mä kyllä tappasin sinut. Ei sille vähän mitään kuolis. Se tunneli vai ravine? Tämmönen laavatunneli. Auta Jere! Nonne, mäkin on tässä. Joni, kato. Joni! Eestä! Pers eestä. No niin, tossa menee meidän rajat. Zomba. Bah. Joo, tässä on rajat. No mitä helkuttia? Hei, varokka sinä ala laavaa! Huomaan. Lapislatsulia. Kato, siellä sattuu timanttia. Joo, mä katon koko ajan. Ei Lapislatsulia arvokasta. Niin on. On mä arvokkaita. Saadaan ehkä Tää- just yksi timanttiblokki tehty. Ei tehdä. En tiedä. Tähän yksi timanttiblokki. No ei helekatissa, minä ainakin tein teille piki. Niin minäkin, mä tein itselleni miekan. Ainakin, mie tarvitsen Taas miekan. laavallas, vaikka menkö! Elää vaan sanoa, että putosit. No melkein. Mä heitin vettä sinne. Niin minäkin. Ota se vetes pois. Ei se lähe! Mulla on loppu se. Mä kantun zombin kyllä nirhaamassa, saatana. Mikäs tässä nyt on tässä vedessä? Se on bugivesi. Elää nyt! Ei sitä oo enää. Siinä on semmonen vesijut käytävä. Siinä vähän valaisusta elää. Valoa elää, valoa kannasilla. Missä? Ota tosta... Ota siihen vettä. Tuossa on puketti, anna sit sitä takas.
perkele, kun sinne sivulle laitat sen. Ja sit... Joo, Jere vetti minun vedet pois. Tänne se puketti, mä otan lisää tuosta. Lolla Jere. Ei sitä. Spideri ja Endermani! No niin. Hei, on nyt varoisin. Se oli joksi pahaa, kun niillä oli samanlaiset äänet niillä Endermanilla ja Zombilla. Mulla meni taas miekka. Niin se... Saatana! Paska! Oikeesti mä menisin Red Creeperille. Tässä on tunneli, kukaan auttaa. Endermani! Ja oikeesti, mä melkein kuolin. Sinne olisi mennyt otto timantit. Joo, mutta mulla meni taas miekka. No niin tuu auto, kiltti. Tuu minua auttamaan. Me yläpuolella on sitten luola. Timantti! Paljonko? 1. Yes. Noniin. Katsopa tätä. Otto. Paljonko niitä on? Häh? Paljonko niitä on? 8. Eli 8. Häh? Niin. Oi! Jere! Pois sieltä. Otto silloin. Mitä? Pitää lopetella tää. Se on sitten moro.